ja sitten seuraavaan mennään. Ja, bändi on mielenkiintoinen. Undead Killer, kolumbialainen, tulee Bogotasta ja Chilehän se on tai niin kuin kolumbialainen, aktiivinen ollut vuonna 2002. Ja nyt lähdetään sitten ihan thrash metal, dystopia, science fiction, zombie ja ynnä muut tämmöiset. Killer, ja uusi levy on Killer Unsleated, eli Undead Killer ja Killer Unsleated. Ja 8 biisiä, 26 minuuttia. Nyt mennään sitten ja lujaa. Jos semmoinen bändi kuin Vulcano, brasilialainen tulee mieleen, niin tästä thrash-tyylistä. Thrashiakinhan on progressiivista thrash-metallia ja sitten tämmöistä raakaa, rankkaa. Niin ehdottomasti Killer Unsleet, tuo ensimmäinen biisi on semmoisen, se Vulcano tuli mieleen. Ja miksi ei myös Overkill. Overkill on kans samantyyppistä kuin tämä. Undead Warrior on sitten taas vanhan liiton, vanhan koulukunnan. Sanotteko, että Kill Em Allin tai mennään ihan ensimmäiseen Metallican EP-demoille. Se oli samanlaista kuin tämä. Sitten We Are Zombies Killers. Nyt ollaan jo sitten siinä Exodus Slayer-osastolla. Death Machine, aivan tämmöistä normi thrash metallia. Sitten Assassin of Demons. Siinä voisi olla sanottu, että siinä on pikkasen ehkä voisi sanoa, että siinä on siinä on sitä se Vulcano mulle tuli mieleen jotenkin ihmeellisesti. Ja sitten Overkill, vanhempi Overkill ehdottomasti. Ja niin kuin, sitten loppupelissä niin kuin ei Slayer niinkään. No Exodus. Vaikka monessakin biisissä, mutta sitten niin kuin loppupeleissä niin kuin semmoista ihan normi tuossa sitten tuo Inferno Spirit of Fire, helvetin muista mättöä, Strain to Your Heat, ja sitten viimeinen biisi, mikä on helvetin hyvä, on Hammer of the Witches. Kaiken kaikkiaan tämä levy niin kuin nappaa, niin kuin, tässä on helvetin hieno kansi, sitten pituus on helvetin lyhyt, 26-58 biisiä, napakka, tosi napakka, ei liirumlaaruja, mutta ihan suoraan asiaan. Sitten bändin soittotaito on, sanoisinko, aika hyvin hyppysissä siinä mielessä. Just tämmöistä, jumalatta, tätähän viime vuonna oli kotimaisessa osastossa oli tämmöistä, tikkaan tämmöisestä thrash metallista, tämmöisestä vanhan kunnon speed kautta thrash metallista välimaastossa olevalta. Ja sitten vielä siitäkin, että kun tämä on tämä Undead Killer, tämä on Kolumbiasta, että tämä ei ole jenkkibändi, siitäkin pitää antaa pointsit. Kyllä tämä minua miellytti tämä levy kyllä. Siis tässä on erittäin paljon piristäviä osa juttuja, esimerkiksi tuo laulaja ja tuo bändin kitaristi, se koko bändin niin kuin toimivuus. Ja tuo levyn pituuskin, 8 biisiä ja 26, melkein 27 minuuttia, helvetin hyvä. Ja Death Machine, aivan uskomaton biisi, Inferno Spirit Wire, kyllä, Strain Your Hate. Hammer of the Witches on ehkä paras biisi, mutta kaiken kaikkiaan. Ja sitten tästä line-upista, no siitä ei ole mitään, kun siitä ei ole, mutta joka tapauksessa vokaalisti selviää helvetin hyvin tästä. Ja sitten koko bändi. Undead Killer on uusi mulle, mutta näitä uusia bändiä on mukava aina kuunnella. Ja tänä päivänä on ollut aika synkä olosta tuo Doom Metalli aamu, mutta sitten tämä loppuilta niin on sit myös tämmöistä parempaa kamaa, ja thrash metalli on aina thrash metallia,
saa paremman olotilan kuin tuommoinen dum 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 dum. Tai sitten itsemurha black metal, eli suicider, eli depression black metal. Mutta kyllä me sanon, että tämä on, niinku, tää on viimeinen tämmöinen niin sanottu normi, pitkä soitto tänään, minkä arvostelen, mutta sitten tuleehan tietysti Axel Rudi Pell, niin tota, on tää hyvä. Tää on kans ihan Undead Killer ja annetaan 3/5. Napakka thrash metalli, ei turhia liirunlaaromia, vaan tosiasiaan. Näin.